Tervetuloa Alphalandiin, hyvät naiset ja herrat. Tänään talossa Brasilia-Jyitsu Velho, Jyri Manninen. Tervetuloa Jyri. Kiitos Arttu. kiitos kutsusta. Hei, äh, ilo on mun puolella. Lähdetään hei tämmöisestä, käydään vähän, vähän tota sun saavutuksia läpi. Tämä tää on siis tää on pitkä lista, pysykää mukana. Äh, IBJF, no Nogi World Champion, miinus 100 Mustissa veissä, mastereissa 2014. Euro, European Silver Medalist 94,3. Purple Belt adulteissa. European Bronze Medal 94,3. Brown Belt adult. Brasileiro Champion 88,3 kiloa. Purple Belt adult 2010. Uh, lista on pitkä. Sen, sen, sen lisäksi sulla on Suomen mestaruuksia, niin uh, BISM-voitto Elite Adult 2011, uh, SM-kultaa myöskin minus -97 kiloissa Elite Adult 2013, Finish Open-champion uh, 2005, 2007 ja 2012. Uh, ADCC bronssimetamitalisti, uh, ADCC SM kulta, minus 88 Pro 2012, Open Weight Class ADCC uh, Finnish Open Champion Prossa niin kolme kertaa 2007, 2007 ja 2008. Mä luulen, että ne oli ihan oikein. Täällä on, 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 paljon vielä... sanomatta. Joo, on Mut siis... Nyt pitkä, aika, pitkä aika kulunut. Ja tässä oli hauska, tosiaan selkeä trendi, kun mentiin tavallaan vuosiluvuista taaksepäin tai alaspäin, niin se mun painosarja myös laski sen samalla. <laughs> nyt kun sanot, joo, kyllä, näin, näin se teki, joo. Se äh, sä söit vähemmän ilmeisesti. Jännästi sen, on tullut niin. tekin lihasta varmaan siinä. Maailma. Joo, se on tietysti, lihaksen kehittymisessä menee sen verran aikaa, ettei se tule ihan se heti. On, se on just mm. tämä. Ää, ei, mutta oikeasti sun, sun toi, sanottaisiko CV, ottelu CV, ää, niin se on, se on, tosi vaikuttava. No kiitos. Kyllä sen eteen tehtiin aikana aika paljon töitäkin. Että tosiaan, jos tuossa kiinnitti huomioon, niin siellä 2014 oli oikeastaan viimeiset, Viimeiset niin mitskut, mitä on tullut. Et, tota, mm, sen jälkeen en oikeastaan, jotkut kisat mä kävin Suomessa vielä sen jälkeen, mutta siinä alkoi olla aika paljon sit perhepaineita. No, ja, mm, ja, ja sitten tota, siirryin päävalmentajan rooliin silloin Krestillä. Et mä lähin, äh, lähin silloin GPLtä ja mikä oli mun seura, missä niinku valtaosan tavallaan tästä mun kilpaurasta siis oikeastaan teinkin, tai oikeastaan koko. Koulu se on jännä, jännä just toi, kun sanoit perhepaineita, niin, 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 niin kun, kun, tulee perhettä, niin silloinhan sä et enää pysty vaan miettimään ittees. No joo, joo kyllä. Ja mulla ehkä vähän liian kauan aikaa tajuta myös se, se asia, että siitä seurasi kaiken näköisiä lieveilmiöitä sitten. Sä olet mies. Siitä mun joo tavallaan, tuossa on aika pitkä pätkä just tuota kilpailemista takana, niin sitten kun se identiteetti on niinku rakentunut sen kilpailun ja kilpailemisen mm. ja kilpailijan ympärille, niin vaikka sinne tuli sitten lisäystä, niin ei sitä ehkä niin kuin ihan tajunnut sitten, mm -hmm. että prioriteetit niin kuin oikeasti piti muuttua. Joo, ja kilpailijana sun pitää olla kumminkin äh, tavallaan, niin, niin sun pitää olla itsekäs siinä mielessä, että sun pitää osata laittaa oma kehittyminen niin muiden asioiden edelle. Esimerkiksi sun pitää osata laittaa se oma kehittyminen ehkä kaverisuhteiden edelle osittain myöskin parisuuteen edelleen ja tämmöistä, niin... Joo. niin, niin kyllä siellä joo, joo, iso, siis isoja tota, niin kuin uhrauksia joutuu mm. tekemään, että en, mä en tiedä tai tunne ketään, ketkä olisi oikeasti niin kuin huipulla menestänyt, menestynyt, jotka ei olisi jollain tapaa ollut niin kuin itsekkäitä. Mm. Niin kuin, ei se tarkoita, että ne olisi kusipäitä tai ei, ei, semmoista, mutta vaan mä... se, että ne on tehnyt sen päätöksen, että ne haluaa, niin kuin, että mm. se on se, mitä ne haluaa metsästä. sitten jos sä jaattava laitestasi liian use, useaseen niinku osoitteeseen, niin sitten... Niin, niin sit on myöskin sen mukaisia, että kyllähän sen huomaa sitten siinä vaiheessa, niin, niin, niin jos sä haluat tehdä liian monta asiaa kerrallaan, niin sitten aina joku, joku kärsii siitä. Se on just, just tälleen. Hei, äh, sulla sun omilla valmentajasivuilla manninen.bi.com, niin niin siellä on tosi tämmöinen mielenkiintoinen dokumentti ää, susta tehty The Mind and Life of a Coach ää, Documentary of Jyri Manninen, niin siinä se nostat tosi, yhden, mun mielestä tosi tärkeän asian esiin valmentamisesta, tai valmentamisen ja ohjaamisen eroista Joo. siitä, että, että, että ohjaaja, niin, niin se se pystyy ohjaamaan ja näyttämään niitä tekniikoita ja, ja, ja ikään kuin suorittaa sen yhden treenin vedon. Mutta valmentajana niin sun pitää myöskin ajatella muita asioita, kuten sitä yksilöä, ketä sä valmennat ja mihin se pyrkii ja, ja, ja näin poispäin. A, a, avaa vähän tätä omaa ajattelutapaa siitä. Niin, no, siis se on just näin, niinku, tai oli mun sanoja oikeastaan, mm. just, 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 sieltä dokkarista, Siis näinhän se on, että kuka tahansa oikeastaan, niinku jos on, on tota tarpeeksi hyvä tekneen taso ja jonkunlainen ulosanti, niin pystyy ohjaamaan harjoitukset. Mm. Ja sitten taas valmentajana, niin se, se pitää olla kokonaisvaltaisempi niinku se lähestyminen sit siihen, ja se on niinku urheilija- ja yksilökohtaista. Että riippuen kuka se on sitten, tavallaan ketä valmennetaan, niin sitten ratkaisut tehdään niinku sen mukaan. Ja mm suunnitelmat tehdään sen mukaan, tavoitteet tehdään sen mukaan. Ja, ja, ja on mun mielestä siitä kiva laji, että tässä voi niinku tavoitteellisesti melkein kaikki niinku ja kilpailla. Et ei tarvi välttämättä olla se niinku nuori leijona, mm. joka metsästää niinku adulttikultaa MM-kisoista, vaan sä voit olla vaikka 45-vuotias perheen äiti, joka haluaa haluaa tuota, testata omaa tasoa. Mm. Ja kaikille tämmöisille on niin mahdollista kai niinku räätälöidä ikään kuin se harjoittelu ja sillä että se sopii siihen niin hänen elämäntilanteen mm. niinku ympärille. Toki 45-vuotiaalle eli Mä en suosittele sellaista itse, itse niin ehkä sellaiselle nuoremmille. Et, mm. et tota. Tai voi olla, että jos 45 on tehnyt lapset aikaisin, niin ne on päässyt jo pois. Kyllä, ne. lapset on lentänyt pesästä ja joo joo, sä oot ihan et vielä tote... kunnossa soiva peli vielä. Mm. Joo joo. Ne, ne, ne pystyy vielä toteuttamaan itteensä. Mutta tota, tässä päästäänkin tähän... Suoraan tähän asiaan, eli äh, Mä otin suhun viime kesänä yhteyttä, niin ää, mä otin sulta muutaman yksityistunnin Joo. ja ne oli siis ne oli ihan mielettömän antavia, mun täytyy antaa sulle propsit siitä ja, ja se herätti paljon mun, mun ajatuksia niin kun, ää, jujutsusta. ja ehkä se syy, että miksi mä valitsin just sut siihen, että mä halusin sulta ne yksityistunnit, niin oli, oli se, että mä tiedän kuinka analyyttinen sä oot ja mä tiedän, miten sä, miten, miten sä, osaat pureutua siihen yksilön ää, jujutsuun, sen haasteisiin, sen vahvuuksiin, heikkouksiin ja, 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 näin. Niin analysoidaan nyt tässä vähän julkisesti, hmm. että minkälainen se, minkälainen se, mun tyyli on. Joo, joo. On se varma, että sä haluat lähteä tähän? Mä oon, rohkea, mä, oon, mä, oon rohkee, <laughs> mä oon <rohkee. laughs> joo. Se ei. Uh... Okei, okay, tota, Artun tyyli. No, huomaa, että sulla on niinku pitkä, pitkä tämmöinen niinku vaparitausta siellä takana. Että tosi suoraviivainen, suoraviivainen, niinku lähestyminen asioihin. Et horjutus ja Pää. kaato. Mm. Joo, joo, tyy, tyylinen, missä ei ole mitään vikaa. Ei siinä ole mitään, mitään vikaa, se on ihan hyvä tyyli. Hyvä, hyvä toimiva tyyli kyllä sekin. sekin. Mutta sitten jonkun verran niin kuin aukkoi oikeastaan aika perustekemisessä. Että et, tavallaan sanotaan, että jos me sparattiin vaikka, niin sillä että mun ei tarvinnut välttämättä edes hyökätä ihan kauheasti. Et, tavallaan, että tavallaan, odotti vaan, että sä se teet sen jonkun virheen, virheen ja sit, siitä pystyy rokottaa. Että siinä mielessä niin pystyy pääsee ikään kuin helpolla, mm. helpolla siinä. Mutta siis tosi mun mielestä klassinen semmoinen niin kuin vapari jujutsu, jujutsu, tyyli. Joo, niin mäkin ehkä kuvailisin sitä itse, että, että se, on, se on, tosi, tosi basic. Ee, ei mitään, ei mitään hienouksia, vaan, vaan, se, on, se on tosi basicki ja Ehkä mä jopa kuvailisin mun omaa jujutsua vähän semmoiseksi alkeelliseksi jujutsuksi, mitä se oli silloin 2000. 2000-2005, niin, että et, et se oli ähm, ei niin, alkeelliset tekniikat, jotka on kehittynyt aika paljon siitä. Joo. Et, niin kuin mä sanoin sulle silloin, että et niin kuin musta tuntuu, että et, et mä pärjään paremmin nougiissa just siitä syystä, että, että, heti kun joku nappaa mun hihoista kiinni, niin mä oon ihan, että mitä vittu, että mitä mä nyt niin kun, siitä jumiin. Niin. Joo. Ja, ja sitten samalla mä jään jumiin siihen, että jos mä nappaan kaveri kiinni, mä, mä niin kun, mä, tiedän, että näistä pitää pitää kiinni, mutta mä en oikein niin osaa Kippaa, viedä että mitä niin. Tehdään, niin. Joo. No siis, se, jos sitä haluaa harjoitella sitä pukujujutsua, niin sit sitä pitää mm. vaan tehdä ja totutella siihen, että se on osa sitä, osa sitä, peliä. Mutta kyllä sä pystyt aika pitkälle pelaamaan myös sillä että sä et välttämättä ota itse hirveästi otteita. Demian hmm. Maia on tosi hyvä esimerkki siitä, että hänhän on ihan siksi sairaan hyvä ilman pukua hmm. ja sitten se sen tyyli puvulla on itse asiassa hyvin lähellä sitä samaa. Et totta kai sen pitää huomioida, jos kaveri kontrolloi, niin kun, että pitää osata rikkoa otteita hmm. ja tälle, otteita ja tälleen, mutta jos seuraa, no okei, eihän se matse ei ole päässyt näkemään puvunkaan niin kuin vuosikymmeneen varmaan, mutta jos katsoo itse vanhoja matseja, niin itse asiassa sen tyyli oli aika hyvin samantapainen kuin mitä se ottaa nogiissakin. Mm. Kun sitten taas on niinku jengi, kenellä on hyvin erilainen pukupeli ja sitten toisenlainen niinku noukipeli. Joo. Niin, niin tota, että tavallaan kyllä sitä pystyy tavallaan niinku itselleen sitten jollain tapaa säätämään. Mm. Säätään. Joo, näin, näin, näinhän se menee, että siinä pitää niin kun, ää, vaan löytää se tyyli, mikä, mikä tuntuu kotoisalta ja, ja, ja semmoiselta. Mutta jos mä tarkennan vähän tota sun analyysiä, niin, niin, niin ää, mikä siinä on... Mikä siinä on hyvää? Mikä, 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 siinä mun jojutsussa on hyvää? Mikä on vahvaa tekemistä? Mm, Okei. Okay. No, niin siis, jos puhuttaisiin vahvuuksista. Joo, vahvuuksista. No siis ne, mitä sä teet. Vaikka, vaikka, sä käytit sanaa alkeellinen mm. ja mä käytin sanaa suoraviivainen, niin ne oli, ne on kuitenkin hyviä vahvoja juttuja, että, että jos mietittäisit että, että jos pitäisi vähän miettiä sitä, että, että mitä sä tavoittelet sun mm. että jos sä haluaisit kilpailla ja menestyä kilpailuissa, niin sitten valmennuksellisesta näkökulmasta että me luultavasti vaan hiottaisi paremmaksi niitä sun jo valmiiksi parempia juttuja. Mm. Mutta sitten jos sulla on tavoitteena vaan kehittyä jujutsussa ja pitää hauskaa ja tehdä siitä semmoinen niinku eli hauska harrastus. Mm. Niin sitten siihen voisi alkaa niinku siihen ympärille rakentaa vähän ehkä niitä modernimpia juttuja ja lisää vähän niinku kulmia. Mutta mut, niin, mut mun mielestä se on sun vahvuus, mm. että tavallaan, että sulla on selkeä tyyli, että sä tiedät, kun sä meet, jos sä meet vaikka kisoihin, niin sä tiedät tismalleen, että mitä saat oot menossa tekemään. Niin, niin se on ihan niinku selkeä vahvuus. Mm. Mutta sitten sä et kysynyt, mutta mä vastaan kuitenkin se on samalla voi olla myös vähän niin kuin sun heikkous. No se oli ehkä niin kuin seuraava, seura seuraava kysymys tässä mun listalla, että mikä sitten olisi niin kuin se heikkous, että Joo. mikä olisi paranneltavaa. Että se olisi just se, että sit se, se, on niin kuin ennakoitavissa. Mm. Että jos kaikki tietää, että Varttu tekee näin, se mm. tekee näin, se tekee näin, niin sitten A, sitä voi vähän niin kuin yrittää vältellä sitä tavallaan sitä sun peliä, tai sitten B, voi Kehittää niinku vastahyökkäyksiä, tietää, että se tekee näin mm. jossain tilanteessa, niistä odottaa ja kyttää sitä. Sitten kun se teet sen, niin siihen onkin jo joku vasta, vastahomma harjoiteltuna. Mm. Niin, niin se, se ehkä, niinku, mä näkisin semmoisena heikkoutena. En mä lähtisi niinku ruotiin mitä yksittäisiä tekniikoita tai positioita tai semmoisia. Ne on mitä ne on, on. mutta tälleen yleisellä tasolla niin sillä lailla. Hassu, että se on tavallaan, mun mielestä sama asia on sun vahvuus. Ja Kyllä, myös sun joo, mutta ni, niinhän se monesti, tai itsekin koen sen, että et, et, mun, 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 vahvuus on nimenomaan se, että mä, mä, oon aika hyvä siinä pystyssä ja mä oon suhteellisen hyvä ohittamaan, mä en ole mikään ihme, ihmeellisen hyvä lopettamaan, mutta mä oon niin kuin mä osaan olla raskas siinä päällä ja, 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 pistää sut työskentelemään siellä alla. Mutta sitten se heikkous on, on, on just se, että mä oon, mä oon vähän niin kuin kusessa, kun se kääntyy toisinpäin ne tilanteet. Joo. Että niin kuin mä sulle sanoin kesälläkin, että, että mun ä, ainoa, ainoa niin kuin, ä, Työkalu, sitten kun mä joudun sinne alle, on niin kuin saada semmoinen kaattinen scramble aikaiseksi, jonka mä tiedän, että mä pystyn ehkä voittamaan. Niin, niin. Näin, niin se on, se on sama. Sellainen scramble-tyyli. Niin. Mutta se on ihan ok. Entäs fyysisesti, kun mua kiinnostaa aina fysiikka myöskin kamppailussa, koska kamppailussa fysiikka on ö, olennainen osa, niin, niin, niin onko se joku niin semmoinen fyysinen ominaisuus, mikä tulee esiin siinä mun, mun tekemisessä? Sun tekemisessä? Hmm. No ei ehkä erityisesti, aika niin kuin tasaiselta se on vaikuttanut, mm. että ehkä voisin, jos nyt joku pitäisi nostaa niin ehkä sit sellainen kestävyys, että tuntuu, että sä et ihan hirveän helpolla väsy, mm. että sä jaksat niin kuin puksuttaa, Jaa. puksuttaa menee, et jos mietitään, että kestävyys, voima ja ehkä liikkuvuus olisi niin kuin näitä ominaisuuksia, mm. mistä puhutaan, niin nyt tässä tapauksessa, sun tapauksessa se kestävyys no joo, kyllä mä ton, sinne. Ton tunnistan itse myöskin, että mä en ole koskaan ollut mikään erityisen vahva, enkä missään nimessä räjähtävä tai nopea tai mitään tämmöinen, mutta mä oon aina luottanut, että niin kuin kunto, kunto, on se, että, että mä jaksan kyllä niin kuin, vanha Just näin. Joo. Että mä jaksan sen kaksi kertaa viisi, viisi minuuttia niin, niin vaparissa, niin Mä jaksan sen varmasti. Se joo. on niinku se, että ehkä jopa sitten nostaa vähän tempoa loppuun, loppuun ne, kohden. Niin, niin, niin. Joo, mutta kyllä ihan selkeä. Mm. Jo, mä en vaan kehdennyt sanoa, että sä et ole vahva. Aivan, joo joo. <kysy> Olisi se kyllä ollut mairittelevaa, että jos se... Olisiko mun pitänyt laittaa se valmiiksi tuolla niin, <kysy> niin, että... hei käy nämä asiat läpi. <kysy> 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 joo, hyvä. Mä täytyy muistaa toi ensi kerralla muisti myöskään ei ole se, mikä Vahvus. on muu vahvuus. Simolla, simolla vaan e saa Ehkä se tulee tässä. Joo. Mä oon yllättynyt, että me molemmat löydettiin tänne saman päivän. Saman se on aike. kyllä totta jo. Et siis riski oli suuri, että ei olla sama, joo. samaa aikaa oikeassa paikassa. Mutta joo, sä ehkä vähän sivusti, si, sivutit tätä asiaa jo, mutta äh, jos sä lähtisit tämmöiselle äh, entiselle kamppailu kilpaurheilijalle, niin, tai, tai mun kohdalla nyt sanoa, että Arttu, työstä tätä asiaa seuraavat kolme kuukautta, niin, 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 mikä se olisi? Sulle. Mulle. Sulle se olisi ää, avoimen kaarin niin upalauttamista. Joo. Mä oon täysin samaa mieltä sun kanssa, ja tämä on myöskin se, niin kun, minkä mä tiedostan, että mun pitäisi tehdä. Mutta sitten taas, kun Kumminkin niin kuin kamppailuun liittyy semmoinen oma ego jollain tavalla, että sä haluut kumminkin, ja varsinkin kun sä teet sitä harvoin, hmm. niin sä haluat tavallaan todistaa itsellesi vielä, että kyllä mä vielä pärjään tässä. Ja vähän muillekin. Niin, tässä näiden muiden kanssa, niin, niin, niin sit sä aina palaat siihen. Samaan tuttuun. Joo, mm. kyllä se vaatii niinku pitkäjänteisyyttä su ja suunnitelmallisuutta. Että tavallaan, että jos sä vaan meet niinku paini ja sulle ei ole pläniä, hmm. kun sä meet sinne, niin sitä sä vedät sillä autopilotilla sen sun normaali rutiini. Mutta sitten jos sä oot etukäteen päättänyt, että nyt tänään parjotellaan tätä helvetin avoimen kaarin palauttamista, Joo. niin sit se niinku, olisi jonkunlaiset mahdollisuudet, että se toteutuu. Joo. Ei, no. ei, ei ta, ta on. Tämä on totta joo, että mun pitäisi ehkä olla sen suhteen kurinalaisen. Niin, ja sitten nämä on vähän semmoisia juttuja, että tavallaan valmentaan. mä törmään tähän tosi usein, että mut kysytään niin kuin jeesi, ja sitten mä kerron, mitä mun mielestä hänen kannattaisi mm. tehdä, niin kuin, tai mihin suuntaan lähtee. Mutta tuntuu, että tosi monilla on niin semmoinen ajatus, että, että niin kuin niillä, mm. ketkä tulee kysymään, että että, tavallaan, että se riittää, että ne on kysynyt siitä asiasta. Että ne ei niin kuin hiffaa, että se, jää, että se on heidän tehtävänsä mm. työ. Et mä tein jossain vaiheessa tein tosi paljon esimerkiksi kaikenlaisia harjoitussuunnitelmia ja tällaisia ihan niin kuin siis että Pidemmin, niin, piir, pi, niin, pidemmille jaksoille ja näin. Ja sitten mä jossain vaiheessa hiffasin, että, että se oli ihan siis murto-osa, ketkä sitten oikeasti, mm. että vaikka, oli, vaikka niitä oli pyydetty niin sitten itte että kyllä sä huomaat sitten kisoissa, että onko mä tehty mm. nää treenit vai ei. Niin sit jossain vaiheessa aloin himmailee aika paljon sit niiden kanssa, mm. et koska siihen menee aika paljon omaa aikaa. Menee. Niin ja, ku, ja sekin ja. on ehkä semmoinen, mitä jengi ei välttämättä ymmärrä edes, että kun ne tulee pyytää, niin se, se sitouttaa myös niinku valmentajaa. Valmentaja, niin. Niin, niin tota, ei kukaan niinku pahuuttaan tai ilkeyttään mm. niin semmoista. Ei, kyllähän mä tunnistan tuon myöskin tuota omasta työstäni niin, niin, niin CrossFit-valmentajana, että kyllähän ihmiset tulee paljon kyselemään, mitä niiden kannattaisi tehdä, vaikka että ne saisi sen ensimmäisen leuan mm. ja muuta löytyy se vastaus. Mutta mä tiedän sen, että et, et, et se tieto ei välttämättä riitä siihen, Mm. Että kyllähän ihmiset niin tietää paljon asioita tässä maailmassa, että mitä pitäisi tehdä toisin, mutta ei vaan saa sitä aikaiseksi. Joo. Niin. Mut sit, niin tässä on erikoisia, niin sanotaan, erilaisi, paljon erilaisia niin tapauksia sit ollut. Mulla on ollut yksi, yksi kaveri, joka kans treenaa, mutta hänellä on niin tosi vaikea motivoitua niin lähteä treeneihin, mm. niin ylipäänsä lähtee. että joku semmonen, että jää tosi helposti niin himaan, Himaa niin makoilee, niin sen kanssa piti tehdä niin kuin melkein tämmöinen niin työsopimus. Et kun hän on aina ollut tämmöinen firman mies, että mm. duuneihin on aina menty, niin sitten tyyliin niin kuin nimet paperiin, että Kyllä. tyylisesti, että ei me nyt tehty ihan virallisesti sillä mutta kuitenkin, istuttiin alas ja niin kuin ihan oikeasti sovittiin asioita, ja ny nyt sitä on näkynyt treeneissä. Mm. kaiken näköisiä niin, kuin <laughs> niin kuin välillä joutuu Mut keksiä, toi, ja säätää ja... Toi on mun mielestä sitä valmentajan taidetta, että et, okei, okay, että et sun löytyy se, se nippeli -tieto, löytyy kaikista teknisistä jutuista ja miten kannattaa treenata ja näin, mutta sitten myöskin sitä, että sä ymmärrät sen ö, päällisin puolin ainakin, tai, tai pintapuolisesti sä ymmärrät sen, että treenaamiseen liittyy myöskin tämä psykologia. Hmm. Eli, eli miten sä saat sen motivoitua, miten sä saat sen niin kuin tässä tapauksessa oli, että miten sä saat sen tulemaan sinne treeneihin Jep. ja se taide tulee siitä, että sä osaat valita sen oikean hetken siellä ja keskustella oikeat, työkalut, niin, oikeat työkalut siihen, että se, se niin tulee tehtyä. Joo, mutta... Mutta joo, ihan siis rehellisesti, jos puhutaan, niin tällä hetkellä mä koen, että mulla on korkeintaan yksi oikeasti niinku semmoinen valmennettava. Mm. Kun ei ole, ei oikein ollut, vaan tota, on, on siis paljon niinku kilpailijoita, jotka tämän jeesaan jonkun verran, mutta me ollaan niiden kanssa ehkä vielä semmoisessa vaiheessa, että vähän kuin katellaan just, että haluuks he sitä oikeasti, mm. onko ne valmiit laittaa sen verran, kun pitää laittaa, ett niin sitten alan kokea siinä vaiheessa, että se mun ajan on, niinku, mm. se on niinku perusteltua, perusteltu siinä. Et vuori on Jesse on tällä hetkellä ainoa, että me ollaan joku neljä vuotta nyt tehty niinku Jessen kanssa yhteistyötä. Ja siinäkin keississä niinku Jesse on ihan supermotivoitunut urheilija, niinku sen kanssa on niinku tosi mielekästä tehdä töitä. Joo. Ja sitten silloin poikkeuksellisen niinku laaja tavallaan taustajoukko. Et mä en ole hänen ainoa mm. valmentaja, siellä on muitakin valmentajia, hän oli fysiikka, fysiikkapuolen valmentajat ja sitten omalla salilla on kuitenkin valmentajia. Mm. Mutta sitten mun rooli on ollut sitten enemmän Jessen kanssa niinku semmoinen, että käydään yhdessä, yhdessä niinku Jessen tavallaan huoliin murheit läpi ja sitten semmoisen kokonaisuuden hahmottaminen vähän siellä niinku ympärillä. Mm. Niin, Oletko niin se yhteydessä? Jessen muihin valmentajiin, esimerkiksi fysiikkavalmentajiin? valmentaja. joo. Ja jo. Fysiikka, fysiikkavalmentajan kanssa ollaan oltu, niin kuin, meillä on silloin tällä ollut jotain yhteisiä paliksia. Mm. Silloin ollaan niin samoilla, samoilla, linjoilla niin kuin asioista ja, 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 nyt yritetään vähän nykyaikaistaa tavallaan, vähän niin kuin, että saataisiin, tota, ollaan rakentamassa sellaista, Systeemi, että tavallaan Jesse, kun tekee päiväkirjoja tällaisia, että ne tulisi yhteen paikkaan, me pystytään sinne kaikki niin kuin näkee samaan aikaan ne, mitä sinne on tulos ja kommentoi ja näin. Ja että oltaisiin kaikki yhdessä jossain samassa niin kuin alustassa. Mm. Ja, ja niin tuommoista pientä, pientä hienosäätöä. Ja mun mielestä toi on tosi tärkeää se, että, että ja fysiikkavalmentajat niin kommunikoi keskenään. Tietysti käyn sitä urheilijaa unohtamatta, mutta, mutta kommunikoi keskenään, koska siitähän ei tule mitään, että jos vaikka fysiikkavalmentaja niin, niin, niin ohjelmoi sille tosi rankan treniakson. Ja sitten vielä laivalmentaja laittaa lisää löylyä sinne. Joo, ja joo, se menee, menee silloin. Niin, tai, no. tai sitten jotain muuta ominaisuuksia yritetään hioa ja sitten tavallaan treeneissä tehdään vaikka jotain liian raskasta, joka syö sitten pois sen. Joo kyllä se, tälle on pyritty niinku tekeä, tekemään, että se käsi kädessä niinku kulkee mm. ja ne tukee toisiaan, ei, ei sillä lailla, että syö, syö pois toisiltaan. Ja sitten Jesse, Jesse nyt on vielä, Jesse on tosi itseohjautuva muutenkin, niin kuin, että se on, opiske, opiskelee alaa ja joo. näin, niin hän helppo, niin kuin se on helppo, niin, helppo valmennettava. Joo. Ja, ja, ja. Mihin, mihin sitä Jessen kanssa? eniten? No nyt ollaan tällä hetkellä semmoisessa pisteessä, että oikeastaan aletaan miettiä enemmän niin ottelutaktiikkaa ja strategiaa kuin teknisiä ominaisuuksia tai, tai tällaisia fyysisiä mm. ominaisuuksia. Et toki niin siis niitäkin hiotaan edelleen, mutta nyt yritetään, me saatiin aika hyvin opiskelumateriaalia tosta Pari viikon loppuun sitten oli niin EM-kisat, missä Jesse tuli hopeelle ruskeavöisten sarjassa. Tosi hyvä Hyvä saavutus voitti siinä matkan varrella, niin purpuravöisten hallitseva maailmanmestari muun muassa. Eli tosi, tosi kova niin kuin, suoritus. Mutta sieltä saatiin niin kuin, tosi hyvää dataa, siis ikävä hävitä finaali, mm. mutta saatiin tosi hyvää dataa, että et mitä pitää oikeasti niin hioa, että sitten ei pääse käymään samalla tavalla seuraavissa mm. niin kuin, isommissa kisoissa. Ja mä... se tuntien, niin tavallaan se. Me tosi hyvä hengessä käytiin tuota, niin keskustelua siitä asiasta ja, ja tota, varmasti tulee niin kovia tuloksia vielä. Joo, mä en hetkeäkään epäile sitä ja kyllähän se niin menee, että et, et, et häviö niin se niin sehän kirpasee kyllä, mutta sitten taas toisaalta niin se voitto finaalissa ei yleensä opeta mitään. Se ylipäänsä niin. Niin voitto. Niin. Että kyllä, me, kyllä me voitetutkin matsit katottiin, mutta niistä oli huomattavasti vaikeampi löytää kehitettäviä asioita niin. kuin sit siitä finaalista. Et, ja se oli muutenkin se oli tosi tota, tapahtumarikas. Joo, mä katoin sen joo. taistelun siinä. Enittain, että... et siinä tapahtui kaiken näköistä. Niin, öö, joo, että sillä ja sitä mä sanoin Jessellekin, että et mä tiedän, että sitä niin kuin, sitä otti päähän ihan älyttömästi se, että se hävisi. Mm. Mutta tavallaan, että nyt esimerkiksi mun on helpompi perustella jotain tiettyjä strategisia tai taktisia äh, kuvioita, mm. mitä Jesse olisi aikaisemmin luultavasti katsonut vähän sillä tavalla, että, että, että mitä sä mm. selität, että Et tämä on mun tyyli tai jotain. Niin nyt mun on helpompi perustella silleen, että muistatko se miltä tuntui sen matsin jälkeen? Mm. Ei mun tarvi edes perustella. En enää tavallaan, että se nyt se ymmärtää. Että se on harmi, että meidän pitää kantapään kautta oppia niin monia asioita. No mitä sä näet, että sen olisi pitänyt tehdä toisin? Öö, niin rytmi, rytmittää sitä ottelua. Eli, nyt, nyt, siinä oli vain käytännössä yksi vaihe. Eli tappeluvaihe. Joo, siis semmoinen, niin kuin, että painetaan vaan niin kuin mm. päälle. Ja tota, No joo, oli siellä vähän rytmitystä, mutta ihan niin kuin selkeästi, selkeästi, vaan niin kuin ajoi itteensä loppuun. Ja sit, Sit siinä kun alkaa väsyttää, niin sitten kun se teet vähän niin kuin uusia tavallaan taktisia päätöksiä sit siitä lennosta, niin sitten kun sä olet väsyneenä, niin ne ei välttämättä ole niitä parhaita mahdollisia valintoja. Ja mm. et siinä oli tavallaan monen pienen asian sit se summa, summa että se kulminoitu siihen, että se hävisi. Mutta mut siis ihan se kaikkein isoin oli se tavallaan semmoinen et rytmittäminen, että alettaisiin löytää lepotaukoja sieltä matsin keskeltä. Et se ei ole yksi kahdeksan minuutin matsi, vaan sitä mm. pitää miettiä vaikka neljänä kahden minuutin pätkänä niin. tai, tai tähän tyyliin. Et pitää vain oppia löytää sieltä ne niinku hetket, niin. milloin niinku saa sen breikin. Joo, ja just se, että niin mun mielestä, eikö se ole joku rassi, mutta mukaan, niin siellä aika monesti tulee se, että siellä on tämmösiä, useita tämmösiä kuuden sekunnin taistelupätkiä, niin... niin osaa sitten käyttää niitä joo. joo. Niin Jessellä oli tavallaan kahdeksan minuuttia putkeen, putkeen <coughs> sitä, sitä, mikä olisi pitänyt olla kuusi sekkaa, joo. Niin Kertoo tietysti myös hänen niinku fyysisestä jotain, niin. että kyllähän se niinku ihan vikoille sekunneille asti vielä saisit kuitenkin tehoja irti, vaikka Kyllä. siis silmin nähden niinku hapoilla, mutta silti tuli vielä sieltä. Mutta joo, vähän kun saadaan tavallaan sitä rytmitystä kondikseen, niin Jesse tulee olemaan ihan pysäyttämätön. Et. Ihan aivan, aivan varmasti, en, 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 epäile sitä hetkeäkään. No. Mitäs tota, jos ajatellaan, sä oot kumminkin tehnyt ison muutoksen tässä ö, sieltä kilpailija Jyri Mannisesta, valmentaja Jyri Manniseen, niin sä vähän jo mainitsit tuossa, että, et tavallaan perhekuviot ö, muutti sitä sun fokusta, mutta oliko siinä joku muu, joka, joka sitten vielä lisäksi, niin auttoi sua tekemään tämän tietoisen päätöksen, että hei, nyt nämä kilpailut on tässä, nyt mä siirryn valmentamiseen? No tota, siinä oli niinku reilu kymmenen vuotta niinku siinä kohtaa, kun tämä transitio niinku, alkoi, niin reilu kymmenen vuotta niinku, oikeastaan tosi kovaa treeniä ja kilpailua niinku, taustalla, niin kyllä siinä alkoi ehkä olla jo vähän sellaista jotain pientä väsymystäkin tavallaan siihen. Mm. Ja sitten mulla kun jonkun verran ole pikku loukkaantumisia, mitä ei ollut niin kuin aiemmin ollut. Niin sitten se alkoi rassaa vähän. Et huomaat, että haluaisit ehkä treenaa, mutta sitten koko ajan joku mestä jomotti ja kolotti. Ja mulla oli itse asiassa niskan tosi paljon ongelmia niihin aikoihin, että sitä kuvautettiinkin ja, ja tota, epäiltiin jo... Karilalla kävin, niin ennen kuvauksia Karila epäili, että siellä on välilevypullistuma niinku tää niskassa niskassa ja no sit se kuvattiin ja kävi ilmi että ei siellä ollut mitään siellä Miten her... se on siellä tuli löi niinku sasi sähköiskui täältä niskasta tänne käteen ja puutui vasen käsi okay. ja ja tota ja sit mulle ei ollut voimaa niinku että jos joku työnsi mua tästä niin mm -hmm. mä en pystynyt niinku työntämään vastaan. Jaa. Mutta kuvista ei löytynyt mitään, että siis ei ollut edes mitään hermopinteitä eikä mitään. Että sitten vaan Kar Karilla totesi, että on heikko tekoa, että nyt vaan alkaa käyttää sitä niskaa. Ja se oli itse asiassa oikein neuvo, että mä olin loukannut sen ja sitten mä olin alkanut varoa sitä. Hmm. Koska se oli silloin alkuun, kun se oli akuutti, niin se oli oikeasti niin kipeä. Mutta sitten mä olin alkanut varoa sitä, niin se oli alkanut heikentyä. Ja, niin sitten aina, jos joku vähän työsmaa päästä, niin se tuli tavallaan se sama ilmiö. No ei minun mennyt kuin varmaan pari viikkoa sillä, että mä aloin väkisin käyttää sitä päätä taas. Niin sitten se parani mm. käsittämättömiä niin juttuja. Mä olin ihan varma, että sieltä on jotain niin ku, oikeasti tosi, tosi paskana, mutta mut onneksi siihen nyt sit löyty, löytyi tavallaan syyt. <laughs> se oli vaan niin ku, omien korvien välissä sillä kertaa. Onko toi, onks, onks toi niin kun, äh, tavallaan sun äh, itse kokema tämmöinen kuoppa tuossa Oman kilpailuuran varrella, niin onko se muuttanut sun, sun ajattelu esimerkiksi fysiikkaharjoittelusta mm -hmm. ä, Jujutsun suhteen? Koska Jujutsuhan on, jos vertaa vaikka painiin, niin, niin kuin perinteiseen painiin, niin sehän on huomattavasti fyysisempi niin kuin laji, että mm -hmm. siihen on aina kuulunut fysiikkaharjoittelun mukana. Et, et se on, niin kuin, se on niin kuin olennainen osa sitä lajia. Kun sitten taas prassiutsussa ja, ja vaparissa, niin, niin, se fysiikkaharjoittelu tulee osaksi sitä lajia vasta vast, vast niin kuin sitten Mähden, vähän korkeammalla tasolla. Öö, no se ehkä mihin niin kuin tavallaan nämä mun vammat, mitä mulla on ollut. Mulla on ollut aika vähän, niin kuin jos ollaan rehellisiä. Mutta kuitenkin mun vammat ja ehkä sitten mitä on seurannut sivusta, niin se mihin se on ehkä enemmän tavallaan niin kuin sitä mun ajattelusuunnan on niin kuin semmoinen keho, niin kuin huoltava ja ylläpitävä, niin ennaltaehkäisevä duuni. Mm. Et toki siis tota, fyysisiä ominaisuuksia kyllähän jujutsussakin niin tarvitaan. Ja toi on ehkä semmoinen, mitä pitäisi niin kuin miettiä, miettiä, tarkemmin. Et kun me ollaan niin kuin, me mielletään, että jujutsuhan on niin kuin tällainen tekninen laji, mm. Se on arte suave. Ja ylipäätänsä se ne on aina se, että kun siinä ei tarvita voimaa. Niin. Voit käyttää vastustajien voimaa. Joo, näin, just, näin. Mutta kyllähän sitä tarvii. Mm. Mutta tota, mut ehkä se, tavallaan se vertaus niin kuin painiin vaikka. Jos mietitään, niin kuin, voi, voi, olla, että mun tieto, tietotaito painista on nyt niin kuin, ei ole tarpeeksi hyvä. Ja joku, ketä ymmärtää painiin, niin on eri mieltä. Mutta tavallaan, jos mietitään vaikka sitä... Niin kuin, tekniikkarepertuaariin, mitä meillä on jujutsussa ja sitten painissa. Niin mun käsityksen mukaan painissa on aika paljon pienempi se tavallaan, mitä sun pitää harjoitella niin kuin ikään kuin tekniikkaa. Mm. Niin sit, siitä jää aikaa enemmän semmoisen niin fysiikan harjoitteluun myös. Niin ja sitten täytyy muistaa se, että painiotteluthan on lyhyempi. Niin, niin sehän jo. myöskin... Äh, muuttaa niitä, niitä fyysisiä ominaisuuksia, mitä se siinä tarvitaan. Joo, joo, se on että, vähän totta. Se on hyvä pointti. Mutta tuossa kun sä sanoit tuosta fysiikkaharjoittelusta, niin, niin, niin mä huomasin, että säkin tartuit kiinni siihen, että, että niihin ominaisuuksiin, mitä me tarvitaan. Mm. Mutta mä ajattelen niin fysiikkaharjoittelusta, että fysiikkaharjoittelu on ensisijainen tehtävä on tavallaan pidentää sen urheilijan äh, niin kuin semmoista tervettä, Joo. tervettä harjoittelujaksoa. No, no, Tämä oli ehkä vähän mitä minä tarkoitin Joo. sillä että mielestäni no, mä... huoltavaa Joo. ja ylläpitävää, ja semmoista niin kuin tulisi lisätä. Kyllä, ja sitä voi ymmärtää monella tapaa, Joo. mutta joka tapauksessa niin luultavasti me molemmat tarkoitetaan sitä, että, että, että idea olisi se, että siellä pysytään ehjänä. pysytään ehjänä, harjoitellaan vähän monipuolisemmin niitäkin lihaksia, mitä välttämättä lajissa ei tule sitten mm. käytettyä tai tarvitaan, mutta ei sitten itse laji ei välttämättä aina harjoita sitä. Joo, joo. Tämäkin on hauska tavallaan tämä ominaisuus homma. Mä oon käynyt semmoisen niin evoluution ajatuksista tavallaan siinä, Et silloin mun omina kisa-aikoina, niin mä olin siis mä olin aivan varma, että kestävyys on se, mihin pitää panostaa. Mm. jos mä jos mä en sippaa, niin, niin kuin mikä tahansa on mahdollista. Sitten myöhemmin aloin funtsia niin voiman kautta sitä, että, no, että jos mä olisin vähän vahvempi, niin mun ei tarvitsisi käyttää niin paljon efforttia, että mä saisin tavallaan sen saman tuloksen aikaan. Että sekin toisi taloudellisuutta siihen, että tavallaan, että, että välttämättä se kestävyyspää ei olisikaan se ainoa, mitä voisi miettiä. Mutta niinku viime vuosina mä oon alkanut huomattavasti enemmän taas niin tätä tavallaan just niinku liikkuvuutta mm. ja että pystyisi niin tuottaa voimaa semmoisissa ääriasennoissa turvallisesti. Et, ja että ylipäänsä, että kroppa liikkuu niin kuin tiettyihin asentoihin ja, ja kykenee niin mm. toimimaan siellä. Ja liikkuvuusharjoittelu mun mielestä ainakin, niin se, se myöskin lisää sitä motoriikkaa, mitä, urheilijalla on, että, että, että jos sä vietät aikaa jossain tietyissä asennoissa, vaikka liikkuen, niin se rupeat yhtäkkiä ymmärtää sitä asentoa vähän paremmin. Ja se sitten taas saattaa, sillä on siirtovaikutus sinne lajiin. Joo. Kyllä se, mä niin kuin näen, että toki niin kuin, jos puhutaan niin kuin kilpa, kilpajujutsusta, niin kaikkiin niitä ominaisuuksia tarvitaan. Mm. Mutta tavallaan, että jos, jos muuta olisi kysytty 15 vuotta sitten, että millaisessa suhteessa näitä pitäisi harjoitella. Sitten minulta olisi kysytty 7 vuotta sitten ja nyt. Niin se on muuttunut aika paljon niin mun mielessä se, että mikä se panostus pitäisi olla. Mä olisin siis liikkuvuuteen laittanut silloin 15 vuotta sitten, niin en nyt ehkä ihan Joo. pyöreät nollaan, mutta aika Ollaan lähelle. <laughs> Et se olisi ollut, ollut niin kuin kestävyyttä tosi paljon, Joo. jonkun verran voimaa. Ja, that's it. ja nyt se alkaa ole niin kuin ehkä niin kuin 30, no niin, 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 suhde, on niin, muuttunut niin aika paljon. Joo, siis mä täysin samaa mieltä tuosta asiasta, että tietysti niinhän se menee monesti tässä elämässä, että, että, et, että tapahtuu jonkinnäköinen evoluutio, mikä johtaa siihen, että sä, sä ajattelet asioista ja, Eri tavoilla tietysti kokemusta tulee ja, mm. ja, ja näin, mikä on ihan tervettäkin mun mielestä, että se muuttuu se ajatus siitä. Se, mikä mun mielestä voisi olla hyvää, niin kuin, jos mietitään maan jujutsua nyt, niin voisi olla semmoinen laajempi harjoitussuunnitelma koko vuodelle. Että siellä olisi tiettyjä jaksoja jo, milloin keskityttäisiin enemmän siihen lajiin. Ja tiettyjä jaksoja vaikka, milloin keskitytään enemmän ominaisuuksiin. Ja etenkin myöskin lajiharjoituksissa, niin mä huomaan sen, että aika usein siellä on saman mittaiset erät aina, joka johtaa siihen, että, että A, ei porukan kunto enää kehity, kun ne oppii vaan ikään kuin lepäämään siellä. Mm. Ja sitten niillä on vaan se ehkä yksi vaihde olemassa siellä, kun ne ei osaa niin muuttaa Jaa, sitä ihmistä Joo, me, me, esimerkiksi kyllä niin kuin, meidän salilla, niin ei, meillä ei ole ihan kaikki treenit semmoisia, missä sitä niin noudatetaan, mutta valtaosa treeneistä on semmoinen, että kun meillä on aina jotkut tavoitekisat, mitkä on mm. niin kuin, kauden tavoitekisat, mitkä on tulossa. Niin riippuen missä kohtaa tavallaan kalenteri ollaan menossa suhteessa niitä kisoja, niin sen mukaan määräytyy se, että minkä pituisia eri me painetaan. Mm. vaikka olisit ihan harrastajakin, koska ei silloin mitään merkitystä harrastajalle, niin kuin minkä siinä erät on. Niin kuin, ei. Ei se, se ei ole niin kuin niiltä, niiltä missään nimessä pois. Ja itse asiassa nekin saa sen hyödyn kuitenkin sit siinä, siinä samalla. Mutta joo, mitä kauempana ollaan kisosta, niin sitä pidempi eri painetaan. Et, niin kuin peruskestävyyttä mm. rakennetaan pohjaa pitkillä erillä. Ja sitten kun mennään niin kuin tosi karkeasti nyt sanottuna, niin tavallaan lyhyempi eri aina mitä mm. lähemmäs tullaan. Niin kuin, kisoja. Just ja se on näin. ihan niin kuin, funtsitaan se aina niin kuin. Ja mun mielestä sekin on ihan tervettä, että, että -treeneissä, niin traineissa saleilla käytettäisiin vähän lyhyempiä eri, kuten kahden minuutin tai kolmen minuutin eri, missä se tempo on huomattavasti ko kovempi. Joo, ja on vähän pidempiä taukoja, että se tempo pysyy kovana. Joo, joo, teho, tehoharjoittelu niin. sitten. Joo, joo. Kyllä se tota, Joo, ei, ei ole yhtään poikkeuksellisia niin tuollaiset mm. meidän, meidän salilla. Kyllä mä tiedän, monilla muillakin saleilla niin kuin, onneksi tämä on kehittynyt jossain määrin, että ei olla enää niin Joo. kiinni siinä tavallaan prasseista haetussa mallissa, mm. mikä on joskus haettu sieltä, vaan ollaan vähän niin kuin oikeasti kuunneltu, että mitä, mitä tuolla fiksummat, jotka tietää niin kuin liikunnasta ja urheilusta, niin mitä ne, on sanonut, mitä ne sanoo niin kuin harjoittelemisesta. Mm. Ja, ja, niin ja sitten sen mukaan, ja se on niin kuin meidänkin salille yksi semmoinen iso teesi, on oikeastaan se, että me yritetään kehittää niin juttuja ja tehdä asioita eri tavalla. Et toki siis me ei väkisin yritetä niin kuin muuttaa kaikkea. Et jos joku toimii, niin se toimii, mutta sitten jos meidän mielestä joku ei, että tätä voisi yrittää tähän jollain toisaalta, vaan niin sitten vaan rohkeasti lähtee tekemään. Kun tuntuu, että monissa paikoissa ollaan niin kuin jumahduttu niihin vanhoihin, niin kuin kaavoihin. Joo, toi on, toi on, tosi mielenkiintoinen aihe, ää, minkä sä nostin, nostit e esiin. Ja, ja, teidän seura Bully Jujutsu, joka toimii tuossa urheahallilla niin, niin, tai hallissa, miten sen nyt sanotaan, niin, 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 mä muistan, kun sä kesällä kerroit mulle tästä projektista, että semmoinen on, on tulossa, niin sä myöskin sivutit sitä, että sä haluat Sä haluat muuttaa jotain siitä, sä haluat poiketa jollain tavalla niin kuin siitä perinteisestä, Et sä haluat luoda jotain uutta ja mun mielestä se oli tosi, ää, tosi terve ajattelutapa. No joo, toki siis haave on ollut, niin kuin, jonkunlainen haave varmaan sinivöisestä asti on ollut, että olisi niin kuin oma sali. Mm. Alkuun se oli tietysti... Jengi ei välttämättä hiffaa tätä tavallaan, että kuinka paljon tässä on mennyt aikaa. Mutta silloin kun mä olin sinivöinen, niin ajatus siitä, että sulla oli Suomessa oma sali, oli täysin absurdi. Niin kuin ei se, ei se ollut niin kuin... Niin tai sali saattoi olla, mutta mut sä tekisit sitä ammattimaisesti. Niin, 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 niin just että se olisi ollut siis talkoon hengessä. Niin. Totta kai joo, sali olisi voinut olla. Mutta Saleja se, on silloinkin ollut. On, mutta, joo, joo. Just, just näin. Niin sit se, se ajatus oli aina, että, että mä asu, asuisin sitten jossain ulkomailla. Tai hmm. tämmöinen vaihtoehto mulli mielessä. Vast sitten, niinku ruskea <coughs> ruskeavöisenä alkoi hiffaa, että Suomessakin alkaa olla harrastajia ja voisi olla mahdollista jon jonkunlaista elantoa niin tehdä jujutsua Suomessakin, mikä oli tietysti ihan kiva. Että vaikka mä tykkään matkustella ja näin, niin sitten ajatus kuitenkin siitä, että asuisi koko ajan jossain ulkomailla, niin en mä tiedä. Ehkä se olisi. Ennen lapsi ollut semmoinen mm. ihan houkutteleva ajatus, mutta sen jälkeen ei. Mutta joo, joka tapauksessa niin se ajatus siitä niin ku, omasta salista on siis ollut jo niin ku, tosi pitkään niin jonkunlainen niin ku, siemen tuolla päässä. Ja, ja no sitten kun tää, alettiin tätä bulijujutsua niin muutaman kaverin kanssa niin funtsiin, tavallaan sekin ajatus on siis se on pyörinyt aika kauan jo niin ku, mukana, että... Et, et, niin kuin mä sanoin sullekin tässä, kun me tulin tähän näin, että tämä rakennus, rakennus, missä tämä studio on, niin me ollaan just ennen koronaa käyty katsoa tästä mm. niin kuin tiloja. Et pari vuotta sitten jo tavallaan ollaan niin kuin oltu siinä pisteessä, että ollaan voitu miettiä jo niin kuin jotain, jotain tilahommia, mutta sitten tosiaan sit tuuletti ja ei tosiaan oltu lähes jotain mm. isovuokraa vuokraa niin kuin kiinni, kun ei ole mitään niin kuin tietoa, että mitä tulee tapahtuu. Ja se meni sillain sit, niinku hauskasti. Välillä jotenkin universumi hoitaa noita asioita. Sitten urheilut soitettiin mulle. Ai, joo. Joo, siis sieltä soitettiin mulle. Mä olin avannut jo, jossain suuni jollekin oikealle tyypille, että et mulla olisi tämmöinen haave. Ja sitten sieltä soitettiin mulle, että kiinnostaisiko, että heillä olisi aikoja täällä. Sitten mä olin silleen, että no, no totta. Kiinnosta. Ei mulla ollut tullut mieleenkään. Kyllä mä tiesin, että se urheahalli on niinku rakentumassa, ne. mutta se oli olympiavalmennuskeskus. Jaa. En mä niinku ajatellut, että sinne voisi päästä muutkin lajit. Mä ajattelin, että se on vain olympialajeille ja that's it. En mä niinku ajatellut, että siellä voisi olla jotain. Ne. Mutta sitten ne soitti ja no, nyt ollaan tavallaan niinku siinä. Mutta se ajatus oli, niinku, jos mä niinku palaan tähän sun ky varsinaiseen kysymykseen, niin, niin tota, että... Kun miettii sitä salin perustamista. Niin Helsinkikin on, niinku, on täynnä saleja. Ainakin kymmenen saliin. Mm. Varmaan enemmänkin. Mä en ole edes ihan varma. Niin kannattaako perustaa niinku ihan identtistä seuraa? Niinku et, Jollain tapaa pitää erottua. Niin, että et siellä on jo niinku tietynlaisia saleja. Et mun ajatus on se, että tavallaan, että pitää valita, valita se, että minkälainen, niin minkälainen sä haluat olla se sali. Mikä se henki fiilis siellä on. Ja sit siitä pidetään kiinni. Ja sit se jengi, joka haluaa tulla sinne, niin ne tulee sinne. Et sit, jos joku haluaa jotain muuta, niin ne sitten menee johonkin toiselle salille. Koska niitä nykyisin löytyy. Mm. Silloin kun mä aloitin, niin ei ollut montaa salia. Että tavallaan, että reissattiin pitkiä matkoja, niin kuin, että pääsi ylipäänsä treeneihin. Ja sit jos siellä nyt fiilis ei ollut ihan semmoinen, mistä et välttämättä niin jos halusit treenata, niin sit sä vaan nielit tavallaan sen ja hyväksyit. Mutta nykyisin mun semmoisia ei ole enää tarvetta. Ei. Niin se ajatus meillä on ollut koko ajan se, että me ei, ei me haluta profiloitua mitenkään Helsingin kovimpana salina tai, tai niinku näin, vaan me halutaan, että jengi tietää, että meillä on niinku hyvä fiilis, äh, pidetään huolta, silloin on turvallinen treenaa. Mutta näin myöskään niinku mun mielestä, kumoa sitä, etteikö meillä voi treenaa myös kovaa. Sitten meillä on kilpailijoille on omia treenejä ja, ja niin maanantain kävit pyörähtää siinä meillä niin ihan hyvät, niin kuin, et, Joo, ei, siis se, et ei, se, ei se mitään niinku sellaista läpsyttelyä ei, ole. et ei, se, ei. tarkoita sitä, se ei tarkoita sitä. Siis mun pitää, mun pitää niin erikseen oikein mainita siitä, että, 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 että tota, kun mä tulin sinne treeneihin, niin mä katsoin ympärille, että okei, että aika tummaa vyötä täällä, täällä on niin kuin paljon. Okei, okay, se ei välttämättä aina kerro siitä, että, et kuinka kova se taso on, mutta kumminkin, että on, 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 sen, on jengiä siellä, jotka on trennut pitkään jo. Että ne ei ole ihan vasta aloittelijoita. Ja, ja tota, se, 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 fiilis oli koko ajan niin kuin hyvä siinä ja, ja, se taso oli kova. Siis mm. sie, siellä oli oikeasti niin kuin, kovaa killeri matolla. Joo, ne oli hyvät, hyvät treenit kyllä. Oli. tosiaan, niinku, et se, se on niinku se meidän, meidän ajatus siinä, että et jos joku kaipaa oikeasti sellaista veripääsparia ja haluaa vaan niinku, kovaa painia ja treenaa, niin niitä löytyy niitä saleja, mm. vaikka kuinka paljon. Et me yritetään mennä aina niinku tavallaan se tekniikka edellä, mutta ymmärretään se, että siihen tekniikkaan kuuluu se voimankäyttö. Pitää tietää, että paljon sitä voimaa kuuluu käyttää, millaisesta suunnasta. Mm. Että se, et se ei menisi ihan vaan semmoiseen niin väkisin niin kuin rynkyttämiseen. Tota, se mistä mä tykkäsin, niin kun, ö, mä oon pitkään aikaa käynyt sun, sun niin ohjautuissa treeneissä, missä sä vedät isommalle porukalle, niin se mistä mä tykkäsin tässä, niin oli, oli se, että et, et saman tien sulla on jo olemassa semmoinen punainen lanka sieltä, sieltä lämmittelystä saakka, kun perinteisesti se lämmittely, niin joka salilla on se, että okei, että juostaan ensiksi sali ympäri ja sitten vähän sivuttaa ja hyppyy ja, ja, sitten vähän jotain muuta hyppyy siihen. Ja. Niin, ja, ja, sitten kuperkeikkoja ja sitten mennään tähän, niin, niin tähän tapahtuu niin kun, se on aika perinteinen lämmittely Jokaisella kamppailusalilla, niin varsinkin niin kuin -Jutsu. Meillä Meilläkin on kalenterissa muutama tuommoinen treeni. Me kutsutaan niitä Classic day ja, day Kyllä, kyllä. Mutta se, että kun, kun aloitettiin lämmittelemään, niin, niin se alkoi heti siitä, että okei, että tehdään tätä jalkatyötä, joka tukee tämän päivän tätä ohitusta ja lähtee siitä. Ja siitä tuli tosi hyvä niin kuin lämpö. Samalla saatiin tehtyä paljon sitä... Niin kuin herätettiin jo se ajattelu siihen, niin kuin, siihen päivän tekniikkaan, mikä oli, mm. mitä harjoitettiin. Joo. Parhaimmillaan se menee noin, että et, et kun jaksaa vähän suunnitella etukäteen, mm. etukäteen noita hommia, niin mun mielestä noin se niin kuuluisi olla, että kun mm, se on puolitoista tuntia vaikka se treeniaika, ja sitten siellä on moni, ketkä ei välttämättä pääse käymään, kun, muutaman kerran viikossa treeneissä. Niin Sitten jos siitä puolitoista tunnista käytetään 25 minuuttia joka kerta niin kuin johonkin muuhun kuin sen lain harjoittelemiseen, koska niin kuin sä sanoit, mm. se, se lämmön pystyy tekemään niin kuin sillä la lainomaisestikin, niin totta kai mieluummin niin kuin käyttää sen sit siihen. Että sanotaan, että jos sä kävisit kolme kertaa viikossa ja puoli tuntia menisi johonkin, mutta se olisi niin kuin yksi treeni, josta tavallaan mennyt hukkaan. Mm. Niin kuin näin, näin mä sen M niin kuin koen. Että... Ja, ja sä sanoit että tosi tärkeän asian, eli Eli se suunnitelmallisuus siihen treeniin, koska kun sä teet sitä ammatikses niin kuin sinä teet, sä oot yksi Suomen ainoita niin täyspäiväisiä jujutsuvalmentajia. Ei, ei täyspäinen, mutta täyspäinen. Ei, ei, nimenomaan. Älkää sekoittaa kun näitä sanoja. Niin se antaa sulle myöskin mahdollisuuden siihen, että sä, sä, sä suunnittelet sitä paremmin ja se suunnitelmallisuus, ja, ja se organisoiminen siihen ympäri, niin se, se luo semmoista ammattimaista kuvaa ja se johtaa kyllä sitten niinku tuloksiin muutenkin sekä niinku liiketoiminnallisesti että myöskin niinku urheilullisesti. Joo, jo. Joo, kyllä siis tähän me luotetaan. Toki me ollaan siis ihan alku Taipaleelle vielä, että elokuussa aloitettiin hmm. toiminta ja siis mä uskallan jo nyt väittää, että me ollaan varmaan harrastajamäärältä yksi Helsingin suurimpia saleja. Että jotain me ollaan tehty oikein, Kyllä. ja jengi, niinku, jengi tunnistaa sen. Mm. Mutta sitten just et esimerkiksi urheilulliset tulokset, niin en mä ainakaan ota mitään paineita se on pitkä prosessi. Et me aloitettiin, no, mä, mä katson, että me aloitettiin nollista, ja nyt lähdetään niinku pikkuhiljaa rakentamaan. Kyllä, tässä. ja sitten täytyy muistaa se, että ne, ne, ne urheilulliset tulokset, ne vaatii aikaa, että, että ne tulee... Niin kun, sieltä Just ja näin. ne tulee, jos ne on tullakseen, mutta toisen asian, mikä ne vaatii, niin on toimivan seuran sinne alleen, Joo. koska silloinhan se, se luo sen pohjan sille urheilijalle, että se pystyy kehittymään, koska sen urheilijan ei pidä miettiä sitä, että mitä siellä seurasta tapahtuu ja sen ei pidä miettiä sitä, että, että tänään pitäisi levätä, mutta nyt joku on kipeänä, mua ja ajattuu vetää reenit ja tietysti mm. tämmöisiä juttuja. Ja, ja, niin se on tärkeää, että se seura on ammattimainen ja että se toimii ammattimaisesti. Kyllä. Ja tämä on oikeastaan myös semmoinen, niinku, mikä minä ja tota, ja Joni, me oikeastaan valtaosa niinku tavallaan, että meillä on hallituksessa on pari muutakin kaveri, Juhan Kommonen ja Antti Lehto, mutta mun ja Jonin niinku, harteille valtaosa duuneista on, on niinku tullut. Niin sitten me joninkaan pallotellaan niinku yleensä näitä mm. asioita. Niin toi on ollut yksi lain meille molemmille alusta asti, että me pyritään niinku semmoiseen ammattimaisuuteen. Et vaikka me pyöritään, se on RY-toiminta nyt ainakin tässä kohtaa, mm. että me RY-pohja niinku pyöritään sitä, mutta me halutaan niinku mahdollisimman ammattimainen siitä. ja me ollaan itse asiassa pidetty niinku aika tarkkaa kirjaa siitä, että mi et mitä me ollaan tehty, miten me ollaan tehty ihan sieltä perustamisesta lähtien että me ollaan Joninkaan kasaamassa semmoista, tota, tai työstetään sellaista niinku, tuotetta oikeastaan, mikä tavoite olisi niinku, tukea joko seuran perustamista tai sit seuran pyörittämistä niinku, fiksusti. Mm. Ja tavoite olisi, että se olisi syksyllä niinku, valmis, okay. että me pystyttäisiin niinku, lähteä sitä viemään niinku, eteenpäin sitten. Niin tavallaan, mutta tällä tasolla me ollaan niin mietitty ja tehty näitä asioita, että ei ole vaan sillä lailla, että nyt on ovet auki ja tatami, niin, niin. tossa. Ja... Kuulostaa tosi fiksulta se, että ylipäätään se, että, että, on dokumentoitu jotain, että mitä ollaan tehty ja näin poispäin, niin, niin silloin se on monistettavissa. Plus, että sä pystyt menemään taaksepäin ajassa ja katsoa vähän niin kuin sä selit Jessistä, että katsoo mm. sitä filmiä taaksepäin, että mm. tuossa sun olisi pitänyt tehdä näin ja näin. Ja tässä sä teet hyvin Joo. ja sit sä pystyt viemään sitä eteenpäin. Niin. Kyllä. Ja ja, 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 sit just ollaan niin kuin lanseerattu nyt jo niin joitain uudistuksia, mitä ei ole mun käsityksen mukaan, tai ole ainakaan aikaisemmin nähnyt BI-kentällä koko ajan kokeillaan niin jotain toi, pikkasen niin uutta. Toi on mun mielestä tosi tärkeää, että esimerkiksi teillä on tää Brasilian on rampi Joo. Jo, Kerro vähän siitä omin sanoin, mikä se on. Niin, no siis se ajatus, mä oon siis vetänyt alkeiskursseja valkovöisestä asti. Mm. Mä aloitin gp aikana vetää alkeiskursseja, mä olin silloin vielä valkoisen mikä on siis ihan fine, mä osasin sen matskun, että jengi sai varmasti ihan hyvää, mm. <laughs> hyvää oppia silloinkin. Mutta mut, mulla on niinku aika pitkä tavallaan tausta siinä, että mä oon nähnyt, mitä se on ollut. Niin ne on yleensä niinku tyypillisesti ollut tosi pitkiä semmoisia, Kahden kuukauden, kuukauden, kolmankin se. kuukauden, niinku Mikä on siinä mielessä, mä ymmärrän sen, niin kuin, että siinä ajassa sulla on mahdollisuus vähän oppia oikeasti jo jotain. Mutta sitten loppujen lopuksi sä et kuitenkaan oikeasti osaa vielä ihan hirveästi mm -hmm. siinä kohtaa. Niin sitten se iso ongelma on ollut niin kuin poikkeuksetta kaikissa niissä seuroissa, missä mä oon vetänyt. Ja kaikki, kenen kanssa mä oon puhunut, niin se ongelma on aina sama, että alkeiskurssille ei jengi jatka. Että ne tulee alkeiskurssille, jos tulee, ja sitten ne käy se alkeiskurssi, ja sen jälkeen jostain syystä se harrastus niin loppuu. Mm. Niin tämä oli semmoinen, mihin me lähdettiin niin miettimään ratkaisuja, ja, ja, sitten me kokeiltiin jo, kun mä GP jälkeen menin sinne Crestille, mä olin siellä viiden vuoden pätkä päävalmentajana, niin me kokeiltiin jo vähän, vähän lyhkäsempiä alkeiskursseja. Että se oli sitten kuusi viikkoa. Kun se, miten mä niinku näen sen alkeiskurssin, on sillain, että ei se alkeiskurssin tavoite ole se, että sä osaat asioita, kun sä tuut sieltä mm. alkeiskurssilta. Se, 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 tota, se tavoite on se, että sä osaat treenata turvallisesti, että sä et satuta itseäsi etkä muita. Ja sulla on sen verran niinku itseluottamusta, että sä pärjäät siellä jatkoryhmässä. Mm. Että tavallaan, että, että mun mielestä se on niin illuusio, että ajatella, että pitäisi osata jotain sen alkeiskurssin jälkeen. Joo. Ja sitten jos sä suunnittelet alkeiskurssia, se silmällä pitää, että okei, niiden pitää osata nämä asiat, niin sitten se menee vähän niin kuin metsään. Mm. Mutta tämä on niin kuin mun näkemys. Niin, niin, siitä se tavallaan niin kuin se ajatus sitten lähti. Ja sitten jossain vaiheessa ruvettiin Joninkaan miettimään sitä, että tarvitsee edes olla niin kuin kuutta viikkoa. Ja sitten mä, taisin mä saatoin saat, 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 saat nähdä jonkun just samaan aikaan, tiedätkö, jossain Facebookissa oli, tuli mulle, mulle joku kohdennettu CrossFit on ramp mainos. Mm. Ja sitten mä katoin sitä, sitten mä olin silleen, että jos se toimii niin kuin noilla, niin miksi ei voisi toimia meilläkin? ja sitten siitä, siitä, mä lähdin niin kuin suunnittelemaan sitten, että mim, se pitäisi mun mielestä olla se viikonlopun sisältö, että nämä mun kriteerit täyttyisi, mm. että, niillä olisi, että, ne osaisi turvallisesti treenaa itselle ja muita kohtaa, ja että sen verran olisi sitä itseluottamusta, että uskaltaa tulla sinne jatkoryhmään. Ja meillä on ollut, tota, meillä on ollut tosi korkea niin jatkamisprosentti on rämpien jälkeen. No silloinhan se kertoo myöskin sen, että siinä on, siinä on järkeä siinä niin. että toki niinku, joo, siellä on niinku poikkeuksellisen hyvät ohjaajat ja, öö, ja näin. Mutta mä, mut mä uskoisin, että siinä, on niinku, konseptissa on niinku jotain. Ja sitten myös se sisältö. Se sisältö ei välttämättä ole ihan sellaista tyypillistä alkeiskurssikamaa. Et, mulle on tosi tärkeää, että et, kun mietitään perusteita, niin ne ei ole niin tekniikkapohjaisia, että et lähdetään siihen, sille tielle, että pitää harjoitella, niin kuin, meillä on satoi positioita meillä lajissa, mm. jos sä mietit kaikki eri variaatiot mm. niihin. Sitten sun pitäisi jokaiseen positioon harjoitella niin erikseen jotkut, ja muistaa, niin... jotkut liikkeet, niin sehän on ihan loputon sua. Mm. Niin, mä oon yrittänyt rakentaa siihen niin tietynlaisen konseptipohjan, mikä perustuu tällaisiin niin ydinkonsepteihin, ydin mitkä on... Niin kuin se on positiosta riippumatta, ne on niin juutsus aina läsnä. Niin sitten jos niillä jäisi niitä konsepteja vähän mieleen siitä viikonlopusta, niin se mahdollistaisi sitten niin jonkunlaisen niin ongelmanratkaisun itsekseen, että vaikka siellä treeneissä niin kuin, valmentaja ei näkisi vaikka jotain tilannetta, ja se hiffaat, että no vitsi, että nyt se pääsi vaikka kaaristoon. Mm. Niin sitten kun sä hiffaat niitä konsepteja, niin sitten sä pystyt, niin kuin ajelet kotiin ja kuuntelet Novaa ja niin vähän. Sä itket, niin sitten sä pystyt... Niin kuin, sen pystyt itse prosessoimaan Joo. sitä, että aha, et vitsi, että tämä osa-alue, tämä niinku puuttu hmm. siitä. Ja mun mielestä on tosi tärkeä toi, toi niinku konsepti tai periaate ajattelu, että et, et sulla on jo olemassa jotain periaatteita, mihin sä aina palaat, että löytyykö näistä perusperiaatteista se vastaus tähän mun ongelmaan. Ja monestihan se menee niin, että sieltä se löytyy se, että sulla sul on joku siellä, mitä sä et ole muistanut tehdä tai tai näin, Koska ne on monisettavissa sitten moneen tekniikkaan periaatteessa kaikkien. Kyllä, niin, sillä... just näin. Esimerkkinä niin kuin voitaisiin katsoa, me, me sparrattiin silloin maanantaina. Mm. Mä ohitin sun kaarin kaksi tai kolme kertaa melkein identtisellä tavalla. Ja se onnistui ihan vaan sen takia, että sieltä yhdessä tavallaan sellaisesta konseptista, mikä, mikä, koostuu kolmesta osasta. Niin sulta puuttuu se yksi tavallaan osa, osa, sieltä kokonaan. Et sulla oli kaksi osaa oli hyvin hanskassa, mutta sitten se kolmasosainen puuttui sieltä kokonaan. Ja mä pääsin sen takia sitten niinku ohittaa. Mm. Mä sanoin, että se oli helppoa, mutta mä pääsin ohi. ohi. Niin tavallaan nyt sekin, että sitten kun sulla, olis, sulla, on se tieto, sä, sä, ymmärrät sen, tota, sen, sen konseptin. Niin sitten just vaikka sä oot sä voit miettiä, että se Juri ohitti mut kolme kertaa. Että mitä, mitä siinä meni pieleen. Mm. Niin sit sä pystyt itse niin kuin, totta kai niin kuin, ei valkovöiset alkuun, niin kuin, vaikka kuinka hyvin niin kuin, riffaist, jollain tapaa niin kuin, niitä konsepteja, niin ei ne pysty vielä itekseen. Mutta se minun, se minun, sen minun, sen tavoite, on, niin, tavoite mm. onkin tavallaan, että pitkässä juoksussa. Mm. Että se ajat, niin kuin, ajattelu ei olisi niin kuin, tekniikkapohjasta, vaan se olisi konseptipohjasta. Mm. Ja just tämä niinku tää esimerkki, mitä mä toin tässä niinku esille, että tavallaan joku, ketä olisi tekniikkaorientoitunut, niin sitten kun se miettii sitä, että no mitä Artu meni pieleen, niin ne näkisi vain jonkun yksityiskohdan. Että no, et, ö, no et ei ollut jalka siellä sivussa. Tai jotain. Tai sille ei ollut käsi tuolla. Kun mä taas näen se, että sut puuttu tukipiste mm. tietyssä tilanteessa toistuvasti. Joo. Ja. Joo, ja, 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 sitten kun mun puuttui se tukipiste, niin sitten se teki sen, että se, se alignmentti tuli, joo. meni väärin, että sä pääsitkin tonne. Niin, sun lähti, joo, sun lähti niin kuin niin. kroppa kaatu mm. tiettyyn suuntaan. Ja niin kuin tämän, niin niin tavallaan se on rakennettu, se on rämpi, niin kuin, se on se, on se niin kuin pohja siellä semmoinen, pikkupohja ja sitten siihen ollaan päälle. Totta kai me niinku tekniikoiden kautta tuodaan sitten niitä esille, mutta tavallaan, että kun on teoriana vähän niinku käyty alkuun läpi, niin sitten niitä tuodaan siinä niinku opettamisen, että et tässä on nyt esimerkki tästä tilanteesta ja tästä konseptista. Ja, ja mun mielestä on hyvä, että toi on silleen, koska sitten sä pystyt näyttämään sitä samaa juttua, niinku samaa konseptia eri tekniikassa. Aina. Niin kuin mä sanoin, kun ne on sellaisia asioita, mitkä toistuu positiosta riippumatta. Mm. Niin sä voit joka kerta, kun sä opetat jotain, niin sä voisit sanoa, että huomaatteko että et, et et nyt mulla on niin kuin vahva, vahva asento tässä. Hmm. Ja mun mielestä se kertoo myöskin siitä opettajasta sen verran, että silloin se on ymmärtänyt ehkä sitä lajia vähän syvemmältä niin kuin tasolta, silloin kun se pystyy ää, tavallaan rikkomaan ne tekniikat niin kun just nimenomaan niihin konsepteihin, että hei, että tässä tapahtuu tämä ja tämä ja tämä asia. Mm. Että muista se, että se on sama tuolla ja tuolla. Niin. Ja siis toi on semmoinen, mä oon vähän niin kuin tuon aiheen kanssa niin kuin joku varmaan viimeiset kolme vuotta. Mä jossain vaiheessa niin kuin aloin miettiä sitä, että, että tässä pitää olla niin kuin joku tapa tehdä fiksummin asioita mm. tässä meidän lajissa kun se on ollut niin kuin tosi pitkään just sitä, että harjoitellaan vaan, hakataan tekniikka kerrallaan, positio, positio, positio. Että tässä pitää olla, ja sitten mä aloin löytää jonkun verran matskua, ja mulla oli jotain oivalluksia tullut itsekin. Että sitten semmoinen kanadalainen musta, joku Rob Piernaki, niin sillä oli niin kuin paljon sit niin kuin matskuja. Ja, ja, ennen kaikkea se oli niin kuin pystynyt, tota, niin kuin se oli antanut nimiä tavallaan näille jutuille, mitä mäkin olin niin kuin miettinyt. Niin se oli, se oli askeleen tai montakin askelta mm. edessä siinä hommassa. Niin siltä mä oon saanut paljon ajatuksia sit siihen, siihen, ja just saanut nimiä näille asioille, mm. mitä mä oon funtsinut. Mun on ollut helpompi itsekin jäsennellä niitä sen jälkeen. Ja, siis ihan musta tuntuu, että pintaraapasun mä oon silti itsekin vasta saanut tavallaan tähän konseptipohjaiseen ajatteluun. Että se on hyvin... Ki, niin. Esimerkiksi Kit Dalehan puhuu myös noista konsepteista ja, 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 noista, niin, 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 mun mielestä se, se auttaa tosi paljon. Ainakin mua vähän tämmöistä yksinkertaisempaa kaveria niin ymmärtämään asioita. Joo, joo. Totta kai niin kuin, sit kun sä alat niit niitä, konsepteja, niin kuin, kun se ei ole vain yksi positio, missä sä voit käyttää jotain mm. juttua. Mä sitten että hei, että mä voin tätä samaa konseptia käyttää tässä ja tuolla ja tuolla, niin sitten sun ei ole tarvinnut harjoitella kuin se yksi juttu. Mm. Versus se, että sä olisit joutunut harjoittelemaan kymmenen eri juttua. sitten totta kai pitää adaptoitua ja sitä pitää aina pikkasen säätää niin position mukaan. Mm. Mutta sitten se on se, mikä toivon mukaan ajan myötä tulee siihen sitten mukaan. Tavallaan se, että se adaptointikyky Just näin. Ja niin kuin sellainen. Ei toi on jännä, kun sä sanoit tuosta alkeiskurssijutusta, niin, niin, mä taisin kertoakin sulle, mä olin yhden vuoden Australiassa ja, opetin vapauttelua ja, ja tota, noin, niin, ö, ja, ja tota siellä. Ja siellähän ei ollut alkeiskurssia ollenkaan, ja. vaan sä pystyit soittamaan tiistaina salille, että hei mä haluaisin aloittaa. Sitten So, kysyttiin, että joo, pääsetkö kello 18, että silloin on reenit, jes, paha, pääsen päähän. tuun, ja näin. Mutta se homma toimi siten, että, että et siellä oli aina yksi valmentaja, joka otti nämä vasta-alkajat vastaan. Ja. ja kun sä tulit sinne niin kun normitreeneihin, sä osallistuit normitreeneihin, mutta siellä oli yksi valmentaja, joka otti ne joka oli ensimmäistä viisi kertaa siellä, siellä treeneissä, niin otti ne sivuun. Mm. Ja siellä käytiin läpi kaardi, kaardin ohitus, ää, mountti, side mount, jotain tämmöisiä niinku ihan basic mm. juttuja. Penso, ja sitten sulla oli semmoinen kortti mukana, että sitten kun sä olet käynyt viisi kertaa siellä, niin sitten sulla oli tavallaan opit, opetettu ne, ne niin ne perusteet mm. siinä. Mm. Mutta sä olit silti siinä niin normiryhmän mukana, joo. vaikka sä teit omia juttuja. Joo. Ja sitten siitä se siirtymä oli helpompi siihen, siihen normiryhmään. Koska mä veikkaan, että et, et myöskin se, se siirtymä on se vaikea kohta, kun se, tavallaan niin kun, se, on, jotain, se on jotain, mitä sä et vielä tunne, mm, ja sä joo, et oikein joo. tiedä, miten siellä toimitaan, ja se vähän pelottaa. Ja... Joo, Näin. joo. Tuota, Toi on yksi kans, mitä me ollaan mietitty paljon. Että just tavallaan että se, mun mielestä, se pitkän kurssin kirous on siinä, että sä oot niin tottunut niihin treenikavereihin, ketä siinä on, mm -hmm. niihin sun alkeiskurssikavereihin. Plus, sulle ehkä tulee vähän semmoinen illuusio jo itsellekin siitä, että mä osaan jotain, tai ainakin, että mun pitäisi mm -hmm. osata jotain. Niin sitten se kynnys lähtee sinne jatkoryhmään, niin onkin, kun me puhuttiin siitä ekosta aikaisemmin. Mm -hmm. Sitten kun sulla on semmoinen fiilis, että mun pitäisi jo vähän osata jotain. Sitten sit sä sit että en mä kehtaa mennä mm. sinne. Mutta sitten kun on oot lyhyt viikonloppukurssi, niin sä et ehdi oikein niinku täysin. Et, ja sitten meillä on muutenkin, meillä on apuopettajia semmoisia, että nekin sitten pyörii niissä niin normitreeneissä, mm. että siellä tulee olemaan niinku tavallaan tuttu väkeä. Mutta siinä on myös se, että et, et, sä niinku viikonloppun treenin jälkeen niinku kuvittelee, että sä osaat mitään. Ei. Niin sulle ei tule ainakaan sitä kynnystä, et, että okei, että mun pitäisi osata nyt jotain, mm. vaan sitten sä vaan silleen, että sä hyppäät sinne messiin. Ja ehkä hyvä tähdentää vielä, että me ollaan myös rakennettu meidän viikkokalenteri tukemaan tota niin on-ramp-systeemiä. meillä on kaksi kertaa viikossa sieltä semmoiset niin 101 Fundamentals-treenit, mitkä on pelkkää tekniikkaa. Että tavallaan, että se mahdollistaa sitten semmoisen... Niin helpon siirtymään. siirtymään, kun sä tiedät, että sun ei tarvitse ottaa paineita siitä, että joku alkaa saman tien tota, niin kuin sparraa kova mm. kovaa tai jotain. Et sit, siinä on mahdollisuus niiden treenien jälkeen alkaa sparritreeni. Et sit, jos haluaa jäädä, niin voi jäädä. Mutta ollaan yritetty niin kuin madaltaa sitä kynnystä. Mm. Mutta me ollaan mietitty tätäkin just tämä ilmiö. Meillä oli semmoinen kummi, tähänkin oli tällainen uusi juttu, mitä me niinku kokeiltiin. Se ei ole täysin jäissä vielä, mutta tai se on ikään kuin vähän jäissä, ei olla siis ei peruttu, mut mutta se ei ole, se ei ole tota ihan täysin toiminnassa tällä hetkellä, että se kundi, kundi sitä piti vetää, niin oli ihan super, super kiireinen, ja sitten kun ry pohjalta tehdään, mm. niin ei me niinku keneltäkään aleta, aleta vaatia mitään, niin tämmöinen kummi tavallaan systeemi, että, että, tota, että, että kun on se on-rämppi, niin, että että sinne tulisi sit näitä jotain vähän kokeneempia, mm. ja ne ikään kuin ottaisi sieltä niitä kummeiksi ikään kuin joitain, joitakin näistä. Ja sitten kun ne tulee sinne treeneihin, ne tietää, että okei, okay, tämä on hyvä tyyppi, ja siltä voi mm. kysyä ehkä pienemmällä kynnyksellä niin jotain kysymyksiä kuin vaikka muutama mm. pelottava mustavyö. Ja sitten taas nämä saattaa olla jotain muita valkovyöisiä, mm. siis, vähän sellainen vertais vertaishengessä, mutta kuitenkin semmoisia, ketkä on jo mukana siinä Kyllä. ja tietää, mitä se on. Ja tää on niinku, me, me ehdittiin se jo vähän niinku aloittaa, mutta sitten siellä tuli tavallaan, että just, että jouduttiin hetkeksi laittaa siihen. Mut mä toivoin, että me saataisiin se jossain kohtaa uudestaan lähteä, koska se oli, mun mielestä siinä oli tosi paljon potentiaalia. Niin kuin. just nimenomaan tässä, että miten saadaan ne jatkamaan. Koska siis meidän harrastus on tosi upea. Mm. Mun mielestä on sääli, että niin moni lopettaa noiden niin kuin jälkeen. Se, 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 on sääli, että niin, niin, niin tapahtuu. Tosin siinä pitää muistaa, että siihen vaikuttaa moni juttu. Siihen vaikuttaa varmasti sekin, että, että niin kuin puhuttiin ekosta tuossa aikaisemmin, niin kamppailuunhan liittyy semmoinen, sun pitää olla tosi nöyrä. Se, että joku antaa sulle tukkapöllyä puoli vuotta, niin se vaatii semmoisen ainutlaatuisen ihmistyypin, joka pystyy, tiedätkö Vähän semmoisiin mosokistisiin niin, Joo, pystyy ottaa sen vastaan ja ole vielä sinut itsesi kanssa. Koska joo. monille, niin kuin sä tiedät, vaikka niin kuin häviöistä kisoissa, niin eihän se ole se sattuminen, joka sua, niin kuin on se juttu. Ei, Vaan ei. se on se nöyryytys, se on se julkinen nöyryytys yleisön edessä, mikä sua häiritsee. Tai joo. ainakin mulle oli, en, mä, en mä kyllä mä sanoisin, että noi huippukilpailijat on päässyt tuosta tosta fiiliksestä yleensä eroon. Että se on varmaan yksi iso ero niin kuin sellaisten kesken, jotka jää jossain kohtaa junnaa mm. uraansa jotenkin paikalleen. Ja sitten niiden kesken, jotka menevät ah, niin kuin, ne katosta niin. läpi. Ne on niin kuin hyväksynyt sen ja ne ei pidä sitä minä. Mm. Ainoat paineet, mitkä ne tuottaa, niin on ne paineet, mitkä ne itse tuottaa itselleen. Ne ei välitä mitään siitä, mitä muut sanoo. Mutta joo, kaikki ei ole sellaisia. Niin. Että kyllä, tämä on ihan tuttu ilmiö kyllä. Että onhan niitä kokeilijoita aina välillä. Kyllä. Välillä, että... Ja sitten täytyy muistaa se, että eihän se, se vaatii kumminkin jonkun verran, verran myöskin sitä niin kuin kovuutta, henkistä kovuutta, vaikka nyt laji ei ole semmoinen superkova laji, hmm. niin, niin, niin se, että sä ehkä kestät sitä epämukavuutta vähän niin. Joo. Siis ei se ole kiva olla, kun joku hmm röhnöttää sun päällä. Niin, ja, ja sä et pääse pois. Niin, sä et pääse pois sieltä. Että on se alkuun monille jär... Voi olla niin kuin jengi ketään ei ole koskaan ollut sellaisessa tilanteessa, että kukaan olisi rajoittanut niitä niin. mitenkään. Ja sit sä tuut tommoseen ympäristöön, ja sieltä tulee joku satakiloinen, niin kuin niin. manni, manni, mannisensika tulee Manni, tulee Joo, mutta se on niin jännä. jännä tota, se oli itse asiassa Joni Jaakkola, joka kysyi multa, olin sen haastattelussa tai sen podcastissa vieraana, niin, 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 niin se kysyi multa just tätä, että, että niin kun, mä en muista, miten se muotoili tämän kysymyksen, mutta se palattiin siihen asiaan, että et, et kamppaillajit, niin nehän opettaa sitä, että sä kestät sitä epämukavuutta, joka sitten taas myöskin jollain tavalla sä pystyt hyödyntämään sitä muussa elämässä, se, että sä tiedät sen, että vaikka se Mannisen jyri, niin niin makaa päällä ja se tuntuu epämukavalta, niin et, et sä siihen kuole. Se mm. on vaan epämukavaa, että hetken päästä se ohi. Joo, joo. Kyllä siis, kyllä mä uskon kanssa ihan täysin, että kyllä mä nyt hirveästi pysty muusta kamppailusta puhumaan, mutta kuin on osalta ja sitten osalta, että mullahan on siis synkkä menneisyys Tainerkeilyn parissa mm. ennen kuin mä oon BI. Niin, niin tota, mutta kyllä se niinku luo aika paljon niinku itsevarmuutta ja, ja just sellaista niinku sietokykyä mm. niinku tilanteisiin. Ja siis mulla oli, mul oli, huvittava semmoinen, niinku, se, mä ihan oikeasti ajattelin joskus jossain vaiheessa silleen, kun mä mietin, että kisas paljon ja treenas paljon ja, mä olin sillä lailla, että vitsi, että, ihan sama niinku mitä, mitä niin kuin, tulee vastaan elämässä. Tämä on niin kuin, opettanut mulle niin paljon tämän että mä selviin niin kaikesta ihan niin kuin, mä ajattelin, että tavallaan et, loppuelämä tulee olla ihan sellaista smooth sailingia. Mm. Se so, mä ihan oikeasti ajattelin, tosi naivisti niin kuin, näin. Okei, okay, on siitä ollut hyötyä, mm. mutta ei se nyt ihan sillä lailla niin kuin, elämää varten, kun mä olin ehkä niin kuin ajatellut jossain vaiheessa, että tosi Et ihan supernaivi niin semmoinen. Jossain vaiheessa ajatus. tulee semmoinenkin, teo, että hupsista, että tähän mä en ollutkaan varautunut. Joo, eikä. joo kyllä. Ja muutenkin, kun sä elät siinä semmoisessa niin kuin, treeni- ja kilpailukuplassa, niin mä muistan joskus ajatelleeni, niin että mitä noikin stressaa jostain. Että, niin kuin, te, eikö sä, että, kun sulla on niin, niin kun, tiedätkö, fokusia mm. jossain kisoissa ja jossain, ja vaan siinä tavalla, että kaikki tukee sitä kehittymistä, mm. Ni etsä niin et sä niin stressailu mitään. Ei. Mä olin sillä ihan superrentoja, mm. mä oikein stressaa, mutta sitten jossain kohtaa, kun alkoi niin kun se, se homma ö, alkoi tota loppua, ja tavallaan sitten kun hävisi se fokus, se maali, niin sitten sä aloit niin kiinnittää huomioon enemmän, että mitä tapahtuu tässä ympärillä ja Kaikennäköisiä näköisiä muitakin niin tapahtumia tietysti tuli siihen kaikkeen. Niin. Mm. Sitten oli että no, että joo, että no okei, että ei tämä olekaan itse asiassa ihan niin helppoa tämä elämä, kun kuvitteli niin se menee pötkötteli jo. jossain se, sohvaltreenien välissä. Mutta se vaatii ehkä jonkinnäköisen niin menestyvä kilpaileminen, niin kuin aiemmin puhuttiin, niin se vaatii niin yksittäisen fokuksen siihen asiaan, että se tavallaan suljet pois, tai et välttämättä sulje, mutta sä et murehdi niin kuin muista asioista. Aika moni kilp niin kuin menestynyt kilpailija, niin ei, ei ne ole mitenkään hirveän uraorientoituneita ehkä niin kuin johonkin työhommiin tai, mm. tai, tai, tai tämmöistä, ja, ja muutenkin semmoista vähän niin letkeämpää porukkaa, että, että ei ne ota stressiä niin semmoista asioista, mitkä, mistä muut saattaa olla. Niin. Hei. Viimeinen asia, Jyri Manninen, kerro mulle, että miten tullaan hyväksi yhdessä. Treenaamalla. Met treeneihin. Joo, joo, show treene. up. Show up, joo, joo. Tätä ei, mä se... vähän odotin, että niin. show up. Joo, kun ei, siinä, ei siinä ole oiko, oiko tonne. Niin kuin puhuin, Ben Askren sanoi, show up and work hard, niin sillä pärjää. Niin, just näin. Ja mä ehkä haluaisin haastaa vähän tuota Askrenin vielä siinä, että Work hard, but work smart mm. myös. Että et ei, ei vaan pelkkää kovaa joo, vaan niinku fiksusti miettiä, että mitä harjoittelee. Et esimerkiksi se esimerkki siitä sun avoimen kaarin harjoittelusta, mm. niin tavallaan se olisi sitä smart-osastoa, että sä menisit sinne sun treeneihin sillä että sä oot etukäteen miettinyt, että okei, tämä on perseestä, Mä en tehdä tätä, mä en tykkää tästä avoimesta kahdesta, mm -hmm. mutta mun on pakko harjoitella tätä. Mutta se on samalla sitä, että work hard, koska silloinhan se joudut tavallaan niin kun haastaa itseäsi. Haastaa itse. Kyllä, Kyllä. Niin, niin, niin. Äh, mä oon aina tykännyt tuosta Benny Askrenin sanonnosta. Hän ei ole varmaan ainoa, joka on sen sanonut, mutta, mutta äh, koska sen pystyy ymmärtämään monella tav tavalla. että et Se on, niin kun, se on, se on lyhyt, lyhyt konsepti, mutta sen pystyy niin kun soveltaa monella mm -hmm. eri tavalla ja näin, näin mäkin sen niin kuin näen, että se, se work smart on, siin siinä tärkeä asia. Joo. Mutta, mutta, mutta niin. Kyllä. Joo. Näihin sanoin. Näihin sanoin. Ehkä voisin lisätä vielä, että jos jujutsun treenaaminen Vallilan alueella kiinnostaa, niin bullyjj.fi. Ja voi tulla pidempä, pidemmältäkin. Saa tulla pidemmältäkin, niin. mutta... Ja mä, mä suosittelen, mä kävin maanantaina kokeilemassa ja, ja, ja siis todella, todella positiivinen yllätys. Tilat on aivan mainiot ja, ja, ja valmennus priimaa, niin miksi ei. Joo. Kerro ihmisille vielä, mistä sut löytää ja, ja miten sun, sun, saa yhteyden, jos, jos seminaarit, privaatit Joo. kiinnostaa. No se mun nettiosoite tulikin siinä aikaisemmin esille, se olisi manninenbi.com. Sitten Jyri Maninen, valmentaja löytyy Facebookista, Instagramista, Uh, Tinder-osoite, mä en muista. Ahaa, joo, se, se olisi tässä pitänyt ottaa. Se, se, olisi pitänyt, se tulee, Nyt tähän tähän johonkin <laughs> videoon? <laughs> Nyt sul täyt täyt täyttyy tämä Manninen Beiji <laughs> postilaatikko ihan täyteen. Mutta ikään tos ne niinku tärkeimmät tullut. Ja tosiaan niinku, saa tulla vieraille bulille ja, ja, ja sitten jos haluaa vähän niinku treenaamaan, niin ottaa yhteyttä. Uh, mielelläni vedän seminaareja, workshoppeja. Seuraavaankin Mikkelis, Mikkelis tuossa vajaa pari viikkoa. Noni. Onneksi niitäkin on taas. Hyvä, joo. Normalisoitumassa tämä tilanne vähitellen. Hei, kiitos kun tulit. Kiitos Arttu. Kiitos teille hyvät katsojat ja kuulijat. Muistakaa käydä tykkäämässä ja jakamassa näitä meidän jaksoja, niin, niin, niin saadaan tätä Alphalandin ilosanomaa levitettyä. Kiitos. Kiitti. Moro.